No niin, Vöffölö myö tosiaan taas kaikille. Tässä on niin sanotusti tarpeeksi kauan pidetty niin kuin taukoa. Ja tässä pikkuhiljaa lähdetään reissun päälle. Ja tuon reissun päällä olisi tarkoitus sitten niin kuin startata nämä pidemmät YouTube-videot. Että jatkan noita niin kuin YouTube Shorts kautta TikTok-videoita. Tuolla TikTokin puolella tulikin ihan yllättävän paljon suosita näissä duppausituissa ja tollaista. Että te, jotka ette tykkää niistä näin, niin koettakaa kestää. Niitä on ihan hauska tehdä, minä jatkan. Mutta nyt alkaa niin kuin pikkuhiljaa löytyä niiden... En nyt sanoisi, että se että oikea määrä energiaa näiden pitkien videoiden tekoa, että mä nyt koitan tämän pitää justiinsa mahdollisimman lyhyenä ja jatkossa, etten nyt liikaa uudestaan ja uudestaan avautuisi ja sössöttelisi tuosta justiinsa viime talven kolhuista ja mitä tässä keväällä on ollut, mutta tosiaan niin tähän nyt ei tule tietenkään minkälaisena uutisena tai yllätyksenä teille, jotka olette seurannut tätä kanavaa, että tässä nyt on pakko hiukan uudistaa tätä kanavaa, kun tosiaan tuossa talvella tuli hiukan kolhua ja sen jälkeen ollut sitten tämmönen niinku toipumisvaihe ja mä sitten niinku sanotaanko näin, että en ollut realistinen, että ehkä hiukan ylioptimistinen sen suhteen, että ajattelin, että hei, nyt kun tämä toipumisvaihe on mennyt, että nytten tässä kumminkin sitten yllättävän pian kuitenkin varmasti tulee sitten enemmän fiilistä ja energiaa ja tollaista, että kun on nämä ja nämä jutut ohite, niin varmasti sitten niin kuin on enemmän aikaa ja intoa tehdä näitä videoita. Mutta se mitä tapahtui, niin en niin sanotusti isommalle lössille halua nytten puhua. Mutta se, että nyt onkin oikeasti vaan sitten semmoinen asia tuon terveyden suhteen, semmoinen uusi asia, että se ei ole semmoinen niin kuin nopeasti ohi menevä vaihe, vaan asia, jonka kanssa niin kuin on opittava elämään. Ja kun mä tein tuon röllivideon, tuon röllispesial hirmuisia kertomuksia, niin muun muassa energian ja hengityksen käytön suhteen, niin spiikki pelkästään piti tehdä monessa osassa. Ja se aina kun jokin juttu, pienikin projekti venyy ja venyy, se jää sitten niinku ärsyttämään ja taakaksi. Ja tää videoten tekeminen on tuottanut mulle mielihyvää ja enemmän mua niinku on rassannut se, että jos joku pitää taukoa tai venyy, niin siinä mielessä niin tuskin tulee jatkossa enää niin kuin yhtä pitkiä videoita, mitä mä oon tehnyt, mitä nämä pisimmät tällä kanavalla on. Et koitan niin sanotusti mennä enemmän semmoiseen järkevämpään pituuteen, mitä on taidettu niin kuin vihjaillakin meikäläiselle. Että enemmän semmoiseen niin kuin vartin pituuteen kuin yli puoli tuntia ja toin poispäin. Että se on varmasti niin kuin hyvä, niin pystyy niin kuin säännöllisesti tekemään, ja tuossa alkuvuodesta niin mä aloitin tuon kuukauden dromaa, kuukauden roska, klassikko, Suomi-leffa, suosittelu ja maskivideo, että tommonen kerran viikossa tahti, niin se ei valitettavasti onnistunut, kun tuli kolhua. Nyt on niin sanotusti mentävä go with the flow, että nyt en niin sanotusti tee enää mitään tämmösiä niinku aikataulusuunnitelmia, että joskus sitten käsitellään dromaa ja näitä tiettyjä roskaklassikoita, että ehkä tulee kerran viikossa, ehkä tulee niinku kerran parissa viikossa video, että koitan nyt löytää niinku semmoisen justiinsa hyvän flown, että omalla fiiliksellä, omalla ajalla ja aina kun on intoja voimia, että nyt on vähän liikaa tässä keväällä ollut sitä, niinku, että aina kun on ollut hiukan energiaa ja tollasta, niin se keskittyminen on mennyt sitten ihan väärin paikkoihin ja sitten ei ole jaksanut tehdä. Että on niin sanotusti niiden videoiden tekemisen suhteenkin ollut itseäni kohtaan hiukan ankara ja sitten koitin vähän sen niin kuin, miten nyt sanoisi, että innostuin noiden niin kuin tube-videoiden tekemisestä, ei tube-videoiden, kuin TikTok-videoiden tekemisestä, mikä oli oikeasti niin kuin kiva juttu ja mukavaa, että sinne tuli niin kuin tilaajia ja noin poispäin. Mutta kai siinä oli se, että kun teki noita pienempiä videoita ja odotti, niin kuin, että nyt niin kuin saadaan lääkärillä pompita ja tollasta ja nyt sitten päästäisiin niin kuin jossain vaiheessa eteenpäin, että voitaisiin vaan niin kuin tykittää niin kuin vanhaan tapaan. Että jotenkin se ajatus siinä on just se vähän niin kuin ennen vanhaa ja siihen tyyliin ja noin poispäin. Se on vaan, että ei, nyt on vaan niin kuin hyväksyttävä tämä tilanne ja siinä meni vaan sitten niin kuin yllättävän kauan, että tämän asian kanssa pitää elää, mun pitää sopeutua tähän näin, että niin sanotusti siihen niin kuin entiseen ei kannata mennä, ei voi, ei kannata, tiedätte kyllä mitä niin kuin tarkoitan näin, niin pyrin nyt tekemään nyt sitten niin kuin monipuolisesti sitten näitä niin kuin, pitkiä videoita ja TikTok-videoita ja noin poispäin,
mutta justiinsa näitä, mitä alkuvuodessa starttasin, nämä kuukauden dromaa, roskaklassikko, Suomi-leffa suosittuja maskivideot, niin niitä ei tule niinku, no valitettavasti tuo suunnitelma meni mönkään, mikä oli aika kunnianhimoinen, että aletaan nyt tekemään go with the flow, että mä alan tossa jossain vaiheessa niinku, no kun mä lähden tässä reissuun, niin pidetään kaverin kanssa roskaleffan maratoni ja teen yhden maskin, niin kyllä tässä kesän aikaan sitten niin kuin olisi tarkoitus tehdä niin kuin monipuolisesti juttuja. Ja sitten tiedän kyllä, että tietyt ihmiset niin kuin haluaa, että tällä kanavalla keskityttäisiin niin kuin, lainausmerkeissä vain näihin maski- ja roskaleffoihin ja tollaista. Mutta kyllä mä haluaisin, niin kuin, että vähän sen hiukan myöskin tällä YouTubella hiukan pelleillä, että jossain vaiheessa alkaa niin kuin, live-lähetykset, ajattelin, että pistetään niin kuin YouTube ja TikTok live-lähetykset yhtä aikaa kesällä. Et mä en ole itse niin kuin omia live-lähetyksiä niin kuin tehnyt, niin tämmöisiä niin kuin testilivejä tekisi pari kappaletta tässä kesällä. Et pitäisi niin kuin tämän hyvässä mielessä tässä kesällä tämän YouTube ja TikTokin kanssa vähän niin kuin hauskaa, että tekisi vähän niin kuin go with the flow. Ja koitetaan tosiaan nyt, niin kuin, nyt on uusi vaihe elämässä, niin keskittyä justiinsa siihen positiiviseen energiaan. Ja tässä nyt kun on uusia juttuja meneillään, mitä niin kuin on tapahtunut, siitä mä en halua tosiaan nyt isommalle lössille puhua, että ehkä joskus niin kuin tulevaisuudessa, että nyt pitää hiukan niin kuin itsekkäästi tässä nyt keskittyä niin kuin omaa hyvinvointia ja noin poispäin. Nyt tässä keväälläkin oli hiukan niin kuin myöskin yhtä prokkisasiaa, mikä alkaa menee niin kuin taaksepäin, ja nyt sitten niin kuin kesätöitä tässä kesällä, ja nyt sitten koittaisi pitää hauskaa tämän YouTube ja TikTokin suhteen, ja mennään go with the flow, mutta se mitä mä pyrkisin, niin tosiaan, että Halloweenina ja jouluna sitten niin kuin tykittäisi enemmän, että jos jotain, minkä takia kesällä kautta alkusyksystä ei tule niin paljon materiaalia, niin vink vink, niin se on luultavammin niin kuin merkki siitä, että teen tässä niin sanotusti jemmaan Halloween kautta jouluvideota. Ainakin pyrin siihen näin, mutta joo, mä alan nyt tässä liikaa niin kuin toistamaan itteeni, niin mennään näillä eteenpäin. Pikkuhiljaa tulee erilaisia roskaleffamaratonivideoita, uusia maskijuttuja ja noin poispäin. Ylipäätänsä go with the flow, nytten erilaisia videoita ja noin poispäin. Juhannusspesiaalia on tuohon miettinyt, mutta tosiaan pyrin, että nyt ihan niin kuin on uusi elämänvaihe, pitää omaa jaksamista ja tervettä ajatella, että en niin kuin liikoja pysty eikä kannata lupailla aikataulutuksia ja tollaista, niin go with the flow. Mennään näillä eteenpäin, niin föfölömö, palataan, moi, pahoittelut ylipitkästä avautumissyssytyksestä. Toivottavasti saitte jotain selvää. Joo, mä lopetan tähän.